Morjens täältä keittiön puolelta. Eilen oltiin kalassa ja konemiehen kanssa ja ei ollut ihmeen huonolla syönnillä oli kyllä kala, ei mitään sen suurempia saaliita. Konemies sai kuhat ja mä sain ahvenet. Ihan ok, saadaan ruuat. Ja sitten mä törmäsin yhteen vaapuvalmistajaa ja se sanoi, että jos arvottaisi muutama koekäyttäjä sen vaapuille. Ja nythän tuli 200 seuraajaa täyteen, niin nyt tehdään sitten 200 seuraajan kunniaksi arvonta ja arvotaan tuosta muutama vaappu. Vaapun nimi on Eräs vaappu Lahdesta. Tekijän nimeä ei tarvitse kuulemma tässä mainita, joten jätän sen väliin. Mutta tutustutaan noihin vaappuihin, miltä ne näyttää. No niin. Kuhalle kuulemma on erityisesti suunniteltu kouruläppä. Varmasti antaa hyvän uinnin. Violettia. Ja lilaa, mikä toi on. Sitten on tuommoista vanhasta Marlboro-askista otettu tuommoinen kultainen folio tonne alle. Oikein hyvä. Sitten on tämmönen mustaselkäinen hopeakylkinen. Menee salakasta ja muikusta ja kuoreesta ja kaikesta. Ja sitten on tämmönen ihan valkoinen. Tää menee kans jostain pikkukalasta. Sitten toinen arvonnan voittaja saa 3 vaappua ja toinen 2. Lisäksi se antoi 2 sufiksin lippalakkia. Eli toinen paketti sisältää 3 vaappua lippalakin, toinen 2 vaappua lippalakin. Kirjoita kommenttiin, mikä on näistä olisi suosikkiväri, tai vaikka 2 suosikkiväriä. Ja minä sieltä sitten arvon ja lähettelen sitten paketit. Nyt voitaisiin katsoa vähän eilisiä apporeita. Niemeen satamassahan on semmoinen ruskea pömpeli, mistä saa jäitä. Tässä on vähän ruoka-ahvenet. Kaikkihan ei tietysti otettiin vaan tämmöiset niinku yleontikokoiset. Onko se joku yli 30. Jäät on hyvä olla aina järvellä. Nyt ne on vähän sulanut. Eilisiä kaloja. Mutta siellä ne on kylmässä ja hyvin säilyy. En ole mikään fileonin ammattilainen, mutta kokeillaan nyt mallikappaleeksi tehdä fileointi. Tai itse asiassa tavallaan mehän on ammattilainen. Töissä joutuu päivittäin fileoimaan, mutta en ole missään kalan käsittelylaitoksessa töissä. Näistä tulee hyvät ruuat. Sitten mä otan aina tän keskiruodon pois. Nehän ei ole niin paistinpannulla niin nättejä, mutta ei ole ainakaan sitten mitään ruotoja. Mukavampi syödä. Pienestä ahvenesta mä en ota, koska ne on niin hentoja nuo ruodot, mutta vähänkään isommasti mä otan. Tänään syödään tällaista.
Siinä on eilen pyydettyä kotimaista ruodotonta ahvenfilettä, 16 kappaletta. Aivan herkullista. Ja jos joku miettii, millä mä fileoin, tämä on tämmönen Victorinoxin ihan perus 30 fileerausveitsi. Ollut jo 10 vuotta. Toimii aina. Kaikille kaloille. Tuli tänne parvekkeelle vähän viilentelee, kun ei. Se oli sellaista filiointia. Tähän loppuu lyhyt tiivistelmä huomiselta. Sellaista filiointia. Lähdetään tuohon videon loppuun katsoa pian pätkä eiliseltä kalareissulta. Minä ja konemies. Ruokakalat saatiin. Ei muuta kuin menoks. Tervetuloa uuden videon pariin. Tultiin Makeen kanssa tähän Siikasalmeen ahvenjahtiin. Tästä eilen saatiin vähän pari vauraampaa ja hanseltiin tullaan tähän taas iltapäiväkalaa ja iltakalaa. Kelihän on kuin morsian. Katsotaan kuin meitin käy. Tervetuloa reissulle mukaan. Ne ei ollut. No on se. Onhan se. Onhan toinen. File kokonaan. Kai se pitäisi antaa kameralla laulaa koko ajan. Tää on samanlainen, ehkä vähän iso. No. Nyt jäi! ei oo tota... No on se file. No on se. Onko file koko? On. Kaikki on. Kaikki on. Kaikki on. Kaikki on file koko. Kaikki on file. Tää on kans file kokonen. No kaikkiaan ne on. Onks ne kaikki kalat tuolla? Se on tosta tietty kohta, mihinkä pitää heittää. No mä heittelen tässä. On tässä ne. Noni, tuplat. Ei muuta kuin hymyä. Konemiehelle yhtä hymyä. Näin pientä ei kyllä syödä. Nää laitetaan tota. Nää laitetaan pois. Joo, sulla on onneksi isompi. Otti! En mä tiedä onks tää sama, mutta ihan veneen vierestä. On, toi on ihan. Tää on jo file kokonen. Ja heittäjään päästä se. Noni. Nyt te tulee. Nyt tulee kala. Onko haavi koko? Otetaan haavilla. No ei se. Hyvä se oli varmistaa. Hyvä se oli varmistaa. Palaaks tuolla mikään valo tuossa kamerassa? Missään kohdassa. No ypää laapaa. No niin. Siitä otetaan kaveri ja pönö ja ahvenia. Se on saman kokoinen kuin äsken. Vavasta päätellen. Nyt vaan semmoisella samalla vauhdilla nosto. Iso. On. Tämähän on kuule. Tää on nätti. Nyt sä menit kyllä taas johtoon. Missä? Menit johtoon. Mullakin. Hyvä. Oh. Kattokee, hyvän näköistä pölliä. Viime metri. No nyt. Nyt on hyvän koko. Vittu kun ei näe yhtään. Auki. Onnea vaan ja menestystä. Nonni! Tää on valitettavasti alamittainen. Mikäs se on? Tämä on pieni kuha.
Tämä ei ole meille huomenna ruokana. Pari pitää saada vielä tuota. Nimittäin kun ei se tärpänny ollenkaan, niin onko se ruokako? Ei. No siinä, siinä. Siinä jo. Tää on ruokakokonen, joo. On se. Hirmunen pötkäälee. Pitäisköhän se munkin ottaa yksi? Ota tää vapa. Tai... Enkä ota, kun mä istuskelen tässä. Heittele se nyt, sä saat 5 heittoa. No hyvä. Vai muuta? No sovitaan 5 heittoa. No, laita se ämpäriin ja... Taisi. No. On. Kannatti heittää tonne, missä se tärppäs. Otetaas, tää voi olla ruokakokonen. Otetaas haavi. Saat kuoppaa.